maalailimme merimaalailin purkin kanssa ja mulla jäi ihan hirveästi. Ja enää huulet vähän välissä. Ja nämä valkoiset kohdat hiuksissa. Kyllähän mulla on YouTubekin, sekin on vähän vaarallista. Mut sulla on sekin sillä laitettu semmoset asetukset. Että... Niin. No kyllähän jotkut muutkin on tilannut mun kanava. Mulla tuli tänään 1 tilaaja, niin mun piti tehdä spessua. Mut mä en ole vielä julkaissut sitä, kun siitä tulee 4. osa. Okei. Mä laitan näitä. Pitäisikö mun vaan riittää iho? Minkä väriseksi? Se tarvitsisi tehdä sävyyttää noista väreistä.